Huomenta. Kello on siinä vaan 9 ja nyt sitä lähettää Pilikille. Meillähän on siellä kaerat on ja jakkara on tuossa ja pilikit ja iskukoukut mukaan. Ja tietenkin nyt toukat on ja näin. Lähdetään Pilikille. Nyt kun ajetaan jäällä. No eilen näin kun raktori teki tänne tämmösiä teitä, niin vieläpä sitä vedellä. Raktori kestää, niin kestää se aatokki. Onhan sitä tosiaan, niin eilen kun tuossa tein reikiä tässä, niin jäätä kyllä on senttitolokulla. Kologi tää 40 senttiä suottaa. En tiedä, olisiko 40, on sitä ainakin 30 senttiä. Kyllä saa kaarata kyllä. Joo, tuossa minä nyt on. Kyllä siinä joku saatana kävi jo näppäimässä tota minun onkeen. En tiedä, joku niin pikku kalaa saatana. Se niin heille hennosti nykii, mutta tota... Kävi tuon raktorimies juttu, niin se vettää tuosta. Minä sitä viepä tuonne päin. Tuossa kun on tuo saaren pieni, minä sitä viepä tuonne päin. Se sanoo sitten, että tähän tullut ajaamaan, niin... Tuosta ei kannata tässä ihan olla, että... Siinä jotkut poikaset. Olisiko se tämän miehen poika, niin... Ne ajia tässä kato jääaatolla. Sano, että niillä sop ajella. Jos haluaa, niin sop niihinkin niillä jääaatolla. Sillä näytti kaksi aattoa tuolla mersuja joku tuonne olevan. Sano, että tässä sop rallia vielä, jos haluaa. Siis jäällä, tiellähän se on hyvä ajella. Luisussa. Tuosta kun vejettää luisussa mutkia. Tuossa kävi joku aato, niin kävi pikkupoika. No ei minä tiedä, onko se pikku, mutta tämä nuori poika, niin selfien kävi ottamassa. Ei siinä mitään. Se on varmaan niitä seuraajia, just se traktorimiehen poikia, joka kävi tuossa, niin tuota, eihän siinä mitään. Otettiin selfiet siellä ja tässä minä jatkan nyt kalat. Äsken tuli kauan ensimmäinen potkukara, pilikkikauan ensimmäinen kala. Särki, mutta tuossapa se on kuule hyvä kala tuohon iskukoukkuun. Tuossa kävi aikaisemmin kanssa yksi mies minun juttu, sillä sanoi, että tästä että kyllä tästä pitäisi ahventa tulla ja tässä on tämmönen niinku mikä niin ei mitäs, tuommoinen pikku saari tässä keskellä, että mikä vittu tuo onkaan. Sanoi, että tuohon kannattaa sitten, kun tuossa on tämmöistä kaisikkoja ja tuommoista, niin sanoi, nuihin ettelyt niitä iskukoukkuja, että sekin on aina laatinut, että niistä sitä suop haaki. Joo, minä jätin tähän heti ensimmäisen iskukoukun. Minä laitan tähän tämmösen puun, missä on nuun puupokit, niin minä saan sitten, jos kovin pahasti jäätys, niin tällä sitten tota, paremmin aaki sitä, että tota, tuolla saa niinku kopistettua aaki sitä avantoa, että se pahasti jäätys. Tai se tämmönen laaha, niin ei se pitäisi niin jäätyä. Tuommoista jos hirmu pakkaset on, niin se saattaa pahasti vettiin jäähän, niin se on vaikkee, se onhan se iskukoukku helvettiin sitten sinne. Sinä pelkkä narupaa sinne mennä. Laitan tuon puun niin kaverissiin. Tuossa on sitten tuo iskukoukun puu, tuo toinen. Tuli kaava ensimmäinen ahve. Perkele. Särki. Siinä on taas se iskukoukku ja syötti. Siinäpä mulla on nyt toinen iskukoukku. Se on ihan tuossa tuosta kaislikko, niin tässä kaislikon piässä. Siinä on se ensimmäinen ja... Tuo ei ollut minun, missä se minun tuo on? Tuolla on se toinen. Siinä ainakin iskukoukut nyt saatu viriteltyä ja kalastus kas kunnolla. Pitää tästä vielä pilikki. Pitää pilikkiä tässä vielä. Ei oo hirveesti tullut kyllä kalvoa. Ei se haettu. Vielä asia, että on hauskaa. Joo, ei sitä tänään kummosia tullut.
muutama särki ahveni ja tullut kuin yksi. Tuossa ne iskukoukut nyt sinne tulille ja pitää käydä sitten jos aina työpäivän jälkeen. Tai kahtoo käppi huomenna ja tarkistamassa. Ja viikolla nyt ei pääse pilikille kun on töissä, mutta varmaan ensi viikon loppuna sitten seuraavan kerran, jos on hyvät kelit. Yleensä tässä kun oppii sitten noita paikkoja, että missä sitä kalloa suopin. Eiköhän se siitä loppuun luista. Mukavata tiellä on kyllä ollut. Viette aikaa. Tuo kello kohta taattaa 2:30 jo olla. Onhan minä tiellä aamusta lähti, 9:00 lähti olla. Vielä ajellovat rallia mopoilla. Millä kaikilla ne vettäkin krossikon. Onko se krossipyö? En minä. Vielä veti mersuja. Joo, lähettä myötätä pois. Oi. Koko päivä oltu kalassa. Täällä on mukava täällä luonnossa. Luonnon keskellä täällä kalastellassa tänään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.